Kakkosena sitten siellä takana onkin tiukkaa taistelua. Katsokaa, siellä menee numerolla 4-5 Munkki. Mitäs tekee Esa tälle? Esa on tällä hetkellä kolmantena. Kolmas sija ei riitä, vaan tonne kahden joukkoon. Sinne pitää pusertaa. Ja 2-3 numerolla Jyrki Hannelapon urheilutyössä menee siellä kärjessä. Jyrki Hannelapon lappu Sportlistar E.I. Leetingen. Jyrki Hannelajoltaista tullaan, ja tässä lukee niistä, mutta se ilmiselvästi taitaa olla koodi. Rohkeli siinä väittää. Vai onko? Kyllä se niistä jää. Esa Munkki. Esa Munkilla varsin mallikas toi alkuerä. Nyt pitäisi sitten Esan pistää Hondaan lisää. Elikkä niin kuin sanotaan, put the pedal to the metal. Elikkä pedaali tuohon metalliin kiinni. Riittääkö se? Siellä Tomi Saari menee varsin vakuuttavasti kakkosena. Ei ole mikään helppo juttu tuolla. Nyt sitten Esa Munkilla nousta tuonne. Katsotaan mitä tapahtuu. Esa siellä kumminkin ahdistelee hyvinkin. Siellä tuodaan sitten Nissan. Elikkä Jyrki Hannelapon urheilautuudet tulee ja voittaa ja menee finaaliin.